Moro! Rakennetaan Arduinolle valomatriisi. Se on pieni puusta tehty laatikko. Pohja on vaneria ja seinät on jotain ripaa. Mitataan sopivan kokoinen palane. Sahataan pois. Pikkasen hiotaan välillä. Reunojen tekeminen olikin vaikeampaa, koska sirkkeli oli olohuoneessa eikä verstaassa. Ura piti sahata sitten käsi ja taltalla irrottaa ylimääräiset pois, mutta aika hyvin se onnistui. Kohtuu helppo homma kuitenkin. Näitä reunaripoja tarvitaan 4 kappaletta, että kyllä siinä hetki menee, mutta ei se paha homma ollut silti. Pistetään uraan liimaa ja liimataan pohjalevy paikalle. Vinkalla kiinni. Kyllä pysyy pikkasen taittu, mutta ei se hai. Pitkät sivut. Ja nuijalla kopautetaan alas saakka. Se oli siinä, kengän kuvakin laatikossa. Vähän nauraa tuolta nurkasta. Ruuvilla kiinni vielä, niin pysyy paremmin. Vielä pieni hivaus hiomakoneella ja sitten pikkasen maalia päälle. Pellava öljymaali on kiva, kun siinä näkyy puun syyt ja puu näkyy läpi, eikä se peitä kaikkea. Maalin päälle kerros tai pari lakkaa kestää hyvin. Se oli siinä, aika komia. Hyvältä näyttää. Siihen suunnitelmaan laitetaanko noin päin vai noin päin. Merkataan reijät johdoille, eli ledit tulee toiselle puolelle ja johdotukset toiselle puolelle. Reijät olisi voinut sitten pikkasen kauemmaksi vielä porata tämä. Pikkasen turhan lähelle lediä, ne olisi saanut olla ihan tuolla reunassa. Alareunaa jätettiin vähän tyhjää, jotta se näkyy sitten paremmin. Siinä on luontainen korotus. Porakone valmiiksi, toimii, siitä reijät. Arduinolle tehdään vielä oma telineensä, eli yksi vaneripala siihen alle, mihin ruuvat Arduino kiinni ja vaneri voidaan liimata tuohon pohjaan. Se kulkee siellä mukavasti. Samaten johdoille riittää siellä tilaa ja kaikki löytyy mukana, kuten myös ohjeet. Sitten ledinauhan teko. Eka pitää ottaa ledistä päältä pois tuommoinen suoja. Tai sitä ennen se pitää myös katkaista oikeasta paikkaa, mutta sen oli helppo homma. Suojakumi lähtee ihan irti aika helpolla. Yhtä ledinauhaa ei tämän takia mennyt rikki. Tinaus. Tinaa. Jokaiseen johtoon se kiirtosi sieltä. Aina ei voi voittaa. Noin. Ja siihen jäi pitkä pätkä, leikataan ylimääräinen pois. Pois on parempi tässä vaiheessa, koska se kuuma kolvi sulatti tuota johdon muovikuorta. Sitten ne kaksi muuta johtoa. Sitten täytyy olla varovainen, ettei jää yhtään karvaa tuonne häiritsemään ja ottamaan kontaktia. 3 johtoa tarvitaan. Yksi on datajohto, sitten on +5 volttia ja sitten on maajohto. Tämä johdon kuori ei sulanut. Naks, naks, hyvältä näyttää. Huomasitteko muuten, miten voima ja momentti liittyy toisiinsa? Tinaa jokaiseen kontaktipintaan. Ottiko se siihen? No ei siitäkään tullut mitään. Käännetään se toi toista päin. No, nyt lähti toimimaan. Tina tai johto, vihreä datajohto tuli tässä tapauksessa keskelle. Naps, pieni tapaus 3 kärjellä tosta, niin se pysyy siinä. Ja tieto kulkee. Toiset johdot, virtajohdot. Näitä oli yhteensä 7 kappaletta 8 ledin nauhoja, niin niissä oli aika kova tinaaminen, mutta sanotaan, että yllättävän hyvin sekin suju. Sen kun vaan teki, niin homma eteni. Sukka jäi tästä nyt pois, mutta mä saan sen tungettua tuota toista kautta vielä tuohon noin. Se on siinä ja tieto kulkee. Ledit vilkkuu. Toi nuoli tuossa näyttää datan suunnan. Laitetaan ledinauhat paikallensa ja tinataan toinenkin pää. Johdot tulee reiistä läpi toiselle puolelle ja sitten se ei omalla teipillä se pysynyt. Ne piti vielä liimata kunnon liimalla kiinni. Toisella puolella on johdot. Ne on siinä. Eriksensä pistetään johtojen päälle suoja. Näyttää pikkasen paremmalta ja eikä hajokkaan johdot kulutuksessa. Samalla siihen suojapahviin voi kirjoittaa ohjeet, miten johdot kytketään. Yhden ledin sain sählätessä rikkytkin ohjeista huolimatta 5 volttia datapiuhaa ja se kärähti. Se piti vaihtaa, mutta ei se mitään, se oli kohtuullisen helppo vaihtaa ja sitten toimi taas. Nyt kun homma toimii, Arduino kytketty, niin nyt tarvitsee laittaa vielä koodi päälle. Koodaaminen on sinänsä helppoa, koska tämä on vain kopiointi ja joku on tehnyt nämä aikaisemminkin. Ladataan FastLED-kirjasto. Fontit. Ei jaksa keksiä heti tällä kertaa niitä uusiksi. Pieni ongelma oli se, että helposti löytyi 8x8 fontteja ja tämä oli 7x8 matriisi. Mutta ei se mitään, otetaan 8x8 fonttia, muokataan sitä pikkasen, niin pääsee vähän helpommalle. Sen verran tein laiskasti, että muokkasin vain ne kirjaimet, mitkä tarvitsin. Eli nämä on tavukoodeja,
vähän C-mallista koodia ja bittejä sanoo, että mikä kytketään päälle. B ja kaikki sammuksissa, yksi keskellä päällä, toinen keskellä päällä ja niin edespäin. Sanotaan, että ledejä on yhteensä 7x8, datapinni on 13 ja pistetään tämmöinen delay 1000 ja määrätään tämmöinen taulukko, missä on kaikki ledit. Saadaan ne kytkeä päälle tai pois. Kirkkaus saadaan säädettyä tästä. Sitten tehdään, että odotetaan pieni tauko. Jotkut sanoo, että se on ihan hyvä, että siinä on pieni tauko ennen kuin käynnistetään, niin se totta toimii paremmin. Pistetään tuohon FastLED-kirjastoon. FastLEDin ledit, tämä on Neopexeli tai VS2811, ja pistetään kirkkaus siihen. Arduino-tyylisesti, niin loopi, mitä se pyörittelee siinä sitten aikansa kuluksi. Funktio Draw Matrix. Draw Matrix on semmoinen, mikä ottaa sisänsä kirjaimen, tyhjää eka kaikki Clear-käskyllä, pistää kirkkauden oikeaksi ja sitten käy sen kirjaimen kaikki vaakarivit ja pystyrivit läpi ja pistää värin päälle sen perusteella, onko se ykkönen tai nolla. No, siihen tarvittiin tämmöistä funktiota kuin isBitSet, onko bitti kytketty, mikä löytyy myös Stack Overflowsta, mikä tutkii, että onko tämä bitti kytketty vai ei. Alun perin se pisti sen väärinpäin vielä, mutta kun tuonne kierrättäänkin, pistetäänkin 7-j, niin silloin ne tulee oikeinpäin. Värin saa valita ja kaikkea muutakin voi tehdä valita. Lopuksi sanotaan vielä, että pistä show päälle. Ja sitten kun kaikki kirjaimet on käyty läpi, tehdään tuommoinen himmenin funktio, missä pienennetään kirkkautta vähän sen vertaa ja pistää se koko LED-displaylle ja sen jälkeen se tyhjää sen ja odottaa 5 sekuntia ja aloittaa alusta. Se oli siinä, ei muuta kuin itse tekemään.